päivää. Nyt tehdään vähän erilaista videota. Ruokavideota kylläkin, mutta nyt on vähän tulisuutta sitten asteen verran enemmän. Näitä 2x spicy nuudeleita. Korea valmistusmaa. Huijuit jännittää. Hot chicken flavor ramen. Ai. Kyllä jännittää vähän. 2x spicy. Nyt eikö kokeilemaan. Mä pistin tohon noin kattilaan nyt vähän vettä pohjalle ja pistetään nämä nuudelit joukkoon. Tätä levy päälle kiehuu kyllä aika nopea. Siinä meidän nuudelilevyt. Pistetään sinne veden joukkoon. Täällä on vähän näitä kaikki muutkin, mitä sieltä löytyi. Niin siinä sitten odotellaan, että lähtee kiehumaan. Elikkä tuolla olisi sitten valmistusohjeet. Laita nuudelit kiehuvaan veteen. Ja keitä 5 minuuttia. Kaada vesi pois. Säilytä 8 lusikallista vettä. Laita nestemäinen kastike ja sekoita 30 sekuntia. Lisää hiutaleet ja sekoita hyvin tarjoille. Joo. Sitten eikö ottaa. Nyt alkaa kohta meidän nuudelit porisee. No niin, ei kauan mene. Enää kun nuudelit valmiit, niin päästään sitten laittaa lautaselle. Siellä kiehuu jo täyttä vauhtia ja sitten kokeillaan samalla tämmöstä chorizo-nakkia. Mikäs tässä on? Proteiinia 31 grammaa, lihapitoisuus 64, laktoositon, gluteeniton. Kokeillaan, maistetaan miltä Atrian chorizo-nakki maistuu. Tietenkin ennen tätä tulisuutta. Noin, siinä meillä chorizot keitettiin samassa vedessä ja siinä on nuudelit. Noin. Ja sit laitetaan nämä meidän tuliset osat tuohon. No niin, elikkä siinä on meidän chorizot ja nämä nuudelit. Sitten on tää yksi pussi, missä on tää jauhe. Noin. Se näyttää tuolta. Jauhe. Sitten tulee tää kastikkeen vuoro. Oho, me ei muovia syö. Sitten se kaadetaan tonne. Noin. Ei fuskata. Ja sit mä otin vähän talteen nyt tosta tätä nestettä, niin kaadetaan tonne vähän. Siinä on suunnilleen se 8 ruokalusikallista. Vähän sekoitusta. Thank you.
just tää meidän todella tulinen nuudeli. 2 kertaa. Mikä se onkaan nyt se nimi. Maistetaan sen sitten tätä chorizo. Tääkin on ihan hyvä. Chorizo makkara on hyvä. Alkaa vähän potkia. Pikkuhiljaa tulee tuolta. Vähän chorizomakkaraa. Joo. On tää hyvä. Mä ajattelin, että on semmoista, että ei maistu tää chorizo enää. Joo. On tää. Kyllä mä sanoin, että tulistaa, mut ei tää nyt liikaa ole. Mä katsoin, että siellä oli erilaisia kans näitä. On kyllä. Koko ajan semmonen pomote kyllä suussa, että Otettiin banaani tohon. Vähän vettä. Ei vielä juu. En mä tiedä, helpottaako se vesi edes. Oho. Mä ehdottomasti suosittelen maistamaan. Hei, se ketä mullekin tätä ehdotti siellä tietää kyllä ketä. Voi itsekin kokeilla, ei tää kyllä paha ole. Kyllä tän kestää. Se ei kyllä itsekään jo niin kauheasti näitä niin kauhean tulisia syönyt, niin mutta ehdottomasti nuudeli oli hyvä. Siitä sentä maistokin jotain ja noista mausteista, ettei se niin tulinen ollut. Ja chorizomakkara oli kyllä siis nakki.
oli kyllä tosi hyvä kanssa, että yllätyin. Menettelee. Saisi olla lihapitoisuus vähän isompi, mutta oli kyllä hyvä, hyvä nakiksi. Noita jauhonakkeja ei oikein itse suosi. Niin. Mutta ehdottomasti testaan lisää myöhemmin näitä tulisia nuudeleita ja kaikkea tulisia. Pistäkää hei kommentti, jos tykkäsitte ja tykkäyksiä ja sitä hataa, niin nähdään sitten myöhemmin vielä tässä videolla, niin mitä tuossa on sit jo 5 minuuttia mennyt, kun ollaan syöty. Mitä aikaa tässä ollutkaan, että toi noin, pidettiin nyt pikku polttoaika tossa noin, niin sit mulla on noita retkihommiakin tässä tulossa jossain kohtaa, niin vähän reippumattoilua ja tämmöstä näin, niin kesä lähenee, niin mulla ei ole vielä tota aluspeittoa reippumattoa, niin mä en viitti tässä talvi kevät aikana vielä mennä. Ehkä kevästä voisit mennä, että jos mä päätän hankkia sen aluspeitteen siihen, niin ja vähän näitä tuoteesittelyitäkin on sitten tulossa, kun uusia hankintoja ja tämmöstä tulee, niin. Uhu. Nenä vuotaa minkä kerkään. Mutta joo, pistäkää hei kanavaa tilaukseen, niin näette lisää näitä mun ruokavideoita ja kaiken näköisiä videoita, mitä on tulossa, niin vähän laidasta laitaa kuvailen. Tei mitään hei, hyvät päivänjatkot ja yöt ja mitä nyt sitten onkaan aamut ja katsotte tänne. Jees, näihin kuvia tunnelmiin, se on moro! Pitihän tää banaanikin nyt syödä sit tässä näin, mut tässä ei oo mitään hohtoa. Mut ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin, se on moro!